Juha-Matti Aaltonen keskialueelta. Aaltosella käsiä riittää, se on nähty monesti. Kiekko pomppaa Brykleriltä, sen ottaa Saasten. Neljä Suomen mestaruuden mies, kiekkoa kulmaan. Kärpät tulee ja Koskiranta liukuu eteen. Pienessä kulmassa tulee laukaus, se kimpailee, kimpailee. Joo, siinä jäi nyt Andersson liukun tyhjän tilassa asti. Kalle antaa oivallisen syötön. Kalle kyllä näkee, jos tommonen vapaa-paikka tulee, niin kyllä Kalle näkee sen nopeasti ja antaa just sen hidastetun syötön siihen, mihin Andersson pystyy luistelemaan. Tässä ensiksi Andersson tuo hyvin kiekko itse. Laukoo sinne, siellä on maski heti, Kärpillä ajaa heti miehet maalille, kun vetopaikka. Siitä Kalle antaa pienen kulman. Siinä tavallaan Koskiranta ja Heiskanen pelaa molemmat tuonne Saastettiin. Siinä on itseasiassa 3+ pelaajaa katsoa kiekkoa ja Saastettiin. Ja sinne jää taakse tyhjän tilaa mies vapaaksi Andersson. Ja täytyy sanoa, että harvinaisen hieno viimeistelykin, että siinä tavallaan ahdistettuna heittää sen ylänurkkaan. Siinä ei Brücklerillä ole kyllä kahta sijaa tuossa maalissa. Se oli Jonas Anderssonille pudotuspelien ensimmäinen maali. Kuudes otteluun 5 tehopistettä. Ja se avaa tämän finaalisarjan ja pelin. Tärkeä maali varmasti. No se on ehdottomasti Ja Anderssonille käytetään kiekkoa uudelleen. Ruotsalainen tulee vetää nyt oman ratkaisun. Ja Laatikainen heittäytyy kiekon eteen. Sitten Luukulle Saasten ja haetaan. Ei osu kiekko. Ja vetää kiekon maaliin. Ja Kärpät johtaa ylivoimalla 2-0. Vain 2 sekuntia jää. Kuoppalan rangaistusta istumatta 8.34. Ja Kärpät juhlii. Ja on antanut myrskyvaroituksen kyllä ottelun alkuun. Joo, kyyti on nyt niin kylmää, että se on niin kylmää kuin vaan, kun oli se kaksi asetelmaa itse asiassa pelin lähtiessä. Tippuiko kypsä hedelmät Jalosen joukkueen syliin vai pystyykö Plusi yllättämään housut kintuissa Kärpät, niin kyllä nyt on tämä kypsä hedelmä näyttää tippumaan nyt Jalosen joukkueen syliin, mutta se ei johdu Bluesin heikkoudesta, nyt on kyllä Kärpät pelaa niin ja hyvin. Onnea myös on, se menee Blues puolustajien jaloista tuolta maali edestä, muuttaa suuntaan, siinä on Alanko. Ja Jaakolan veto painoo sille, ei Brückler voi yhtään mitään, komea on Alangon ohjaus. On kyllä Bluesinkin ahdistettu semmoisia, tulee tuommoisia tilanteita, että siellä on niin kuin Laatikainen ja Alanko ihan pienessä nipussa, että kyllä se tuuri tavallaan, se on nimenomaan tuossakin ansaittua, että kiekko tulee keskialueelle, jossa on Kuoppala ensimmäisenä. Antti Aarnio painaa miehen kimppuun, mutta ei pääse iholle taklaamaan. Sitten Ulme kuudelleen katselee ja vetää kiekko maalille. Kähkönen kaventaa 2-1. Sinne kiekko pomppii. 6.31. Toista erää pelattu ja Espoo tulee peliin mukaan. Siinä nukahtaa Kärppäpuolustus, kun Kähkönen unohtuu aivan yksin tuohon maalin eteen. Joo, mutta siinä oli hyvä hyökkäys. Espoolta, että tästä tulee alueelle. Ulpekki rauhoittaa, on tarpeeksi mahtia, ei ammu siitäkään vielä. Ja sitten kyllä täytyy sanoa, että olet ihan oikein, että Kärppäpuolustajat, onko Jaakola tai joku, niin mitä varten päästään Kähkösen tuonne taakseen niin kuin maalin väliin, että nyt ei pysty sitten enää tekemään yhtään mitään. Tämä oli tärkeä niin kuin nyt maali, että nyt kyllä Espoo on osoittanut sen, että kyllä sillä vaan on sitä joukkueen voimaa. Mäkin olin jo tuomitsemassa ja kypsästä hedelmästä ja mistä kaikesta mahdollisesta, niin eikä munkin pitäisi pikkuhiljaa oppia, kun näin Bluesin pelejä katsonut. Kyllä sieltä kumminkin siellä on se joukkueen voimaa ja Bluesi tulee vaikeastakin tilanteesta esiin. Yhtä peli on taas ihan toinen. Ja näin sitten Oskar Rosala saa hengähdysaikaa espoolaisten alivoimalle, jota on 15 sekuntia vielä istumatta. Väärästä vaihdosta ja Andersson 1+1 teho tässä ottelussa tulee alueelle sisään. Sitten Aaltonen viittaa mittonsa ja se menee maaliin! Nyt hieman löpsähtää! 10.58 toista erää, Kärpät johtaa 3-1 ja ylivoima maali on tämäkin lopulta sieltä. Espoo ehdi täysilukuiseksi tulla, 4 sekuntia jää rangaistusta istumatta ja tämä on mielenkiintoinen nähdä. Ensimmäisestä kuvasta näytti tulkinnasta siltä, että hieman Brückleriltä tunnelit jäävät auki, kun Aaltonen virittää kutinsa. Tässä Aaltonen hyvin välttää paitsi, jonka tämä venyttää siellä kuvan takarenassa. Saa itse kiekko siihen. Kaikki pelaajat laskee niin alas, mutta kyllä Aaltosella on kova pommi. Se pääsi ihan täydestä vauhdista virittämään siellä miehiä edessä. Puikoista menee silti. No joo, kyllähän se nyt voi sanoa, että joo, kyllä se on toi. Kyllä se on, puhutaan, että maalivahti varsinkin varastaa pelejä joukkueiden tai pelaa ihan huipus.
varmasti. Ne ei, tommonen ei saa löpsähtää, että Jykerit on ollut näissä oikeastaan playoffseja läpi, että on pelannut ihan saanut hyvin torjuntaakin, mutta kyllä nyt helppojakin sitten vaan sinne osunut mun mielestä liian monta, että siihen nähden ihan hieno plussi on finaaleissa ja Brooklynin parasi pari viime Jokeripeliin, mutta kyllä tämä on vähän Brooklynin plus, että väärästä vaihdosta jäähy, niin Kärppiä vastaan.